katsojat, tässä videossa story time, mutta lopulta siinä kävi sitten tällainen ihana juttu. Otatko tän kameran ja kuvaat täällä mun selfieä kameralla Totta kai. Miten mulle käy? Ja lopulta minä kuolin! Mitä? Sitten esitä sille mua naamaa. Noniin. Okei, no niin hyvä. Riimaa. Tän sä osaat leikata. Ja siihen liittyen siihen kolariin, minkä äsken näytimme tossa. No mä en nähnyt mitään kolaria. Ei tämä auttoi mua Joo. ambulanssin soitossa. Siis saanko mä kysyä teiltä, mitä tämä tekee tässä? Bro, what the fuck? Ja siis, tää kolari tapahtuu Lahdessa. Joo. Bro, what the fuck? Näistä, mitä mä selitän. Siis kerrotaan nyt, se ei ollut siis mikään autokolari, mutta siis. Mä menin pyöräilin. Siinä ei siis toiminut jarrut kunnolla. Mä yritän tehdä tästä yritän tehdä tästä videosta mahdollisimman pitkän. Joten. Sitten mä teen tästä pitkän. What the fuck? Joo. Niin mä siis pyöräilin, siellä menee semmonen alamäki. Niin sitten siinä alamäessä mä menin alaspäin tietenkin, niin kuin ylöspäin vittu. Niin siinä oikein toiminut jarrut tai niin tällaista näin. Mä menin jotain 30, 40 sitä alamäkeä ihan täysin kaupunkialueella, en tiedä miksi. Joten siinä oli sitten aika paljon vauhtia ja liikennettäkin oli jonkun verran. Niin, semmoista. Sitten vastaan tuli semmonen nainen, vaikka 60. Pyörällä on saanut katsoa saatana eteensä ylös. Kun minä olen se, mikä menee eka. Bro, ei kukaan muu mene eka. Kukaan ei ohita mua. Sitten tuli vastaan. Ja sitten tuli se BOOM! Törmättiin. Mä lensin mun pyörästä suoraan tolppaan. Mun jalka osui tolppaan. Sitten mä pystyin kävelemään viikkoa. Ja mä voin näyttää, mitä se näytti. Siellä tossa yläpuolella on nyt kuva. Miten se juttu siis tapahtuma näytti. Joo. Ja sitten kun se juttu oli käynyt, niin siinä tuli yksi autoilija kyselemään, onko se kaikki hyvin? Siihen mä sanoin, joo on, mutta mä en pystynyt kävelemään sillä jalalla. Ja sitten mä sain kyydin. Eiku siis bro, what the fuck? Siis sanoin, että ihan kaikki hyvin ja sitten mä jäin istumaan siihen yhteen kivelle. Laitoin pyörän lukkoon, koska mä en voinut enää pyöräillä. Pyöräillä ei käynyt mitään, mua sattui, mutta sitä vitun toista naista ei sattunut. Tietenkin minua sattui, eikö niin? Joten sitten jouduin siinä sitten kivuissa istumaan. Mutta sitten kun tuli semmonen sama tyyppi tuli kysymään, haluatko kyydin kotiin? Sanoin joo. Se oli siis se tyyppi, mikä tuli kysymään, onko kaikki hyvin, autolla tuli. Hän kertoi, että hän on apteekissa töissä, joten aika hyvä sattuma, että joku antoi kyydin, koska minä en olisi voinut kävellä siitä ylämäkestä. Tuli kipeällä jalalla, mä en pystynyt kävelemään viikkoa ja mun jalat oli aivan turvonneet. Joten joo. No niin, kyllä. Aika paha, jos täällä käy. Vaihdetaan seuraavaan vaiheeseen. Puhutaan vaikka siitä. Ei puhutakaan. Bro, what the fuck. Joo, ja sit mä sain kyydin. Mä oikein niinku lonkkasin ja hypin niinku, kun mä pistelin vittu. Mä osaan puhua. Joten mä siis hypin yhdellä jalalla, vasemmalla jalalla, niin hypin, että pystyn jotenkin liikkumaan. Siis se oli niin kivuliasta, että Mutta ei onneksi jalka murtunut, siis lihasrepeymä varmaan oli, tai joku sai jotain lommoa. Ja tietenkin se sai vähän lommoa. Joten niin. Sitten mä olin viikon kävelemättä ja sitten kun viikko tuli, niin piti rupea töihin menemään. Ja ei se jalka sitten enää niin kipeä ollut, mutta silloin se kipeä se silti oli. Eiköhän töitä ole tehtävä jalka kipeänä, kipu lähtee kävelemällä. Niinhän se sanontakin on. Joten joo. Ja hei, mä oon sanonut, mikä mun hienoinen video oli ihan vähän editoija, millä on 10 € tuntipalkka. Ei kokki aika hyvä palkka. Ihan vitu hyvä. Joten kyllä. Siis ei herran jumala. Siis mä oon niin tyytyväinen. Mä en osaa ite editoida, jos oon nähnyt näitä aikaisemmin videoista, mitä paskat editit mulla. Niin nyt mulla on hyvä editoija, mikä osaa editoida. Eka kertaan tulee joku editoimaan. Mä en vielä tiedä, minkälainen se on, mutta toivon, että näistä videoista tulee hyviä sen takia. Siis tässä videossa mä yritän keksiä jotain ihanaa puhuttavaa, että kiinnostutte mun videoista ja joten joo. Joo, mutta kohta jatketaan videoa, moi! Ne nyt oikeesti. No niin, nyt me näytetään miten opettajat tarkistamaan työjäljet. Tää on tupsu! Miksi tää tupsun? Penkele! Joka päivä opettanut teitä joka vitu asiaa! No niin, kiitos. Nyt se on video päällä. Muistatko vaan mun naamaa? Hei, nyt näytetään miten opettajat harakoivat.
Pidätte sen haravaa tälleen ja rupeatte haravoimaan jumalautaan. Mitä vitun lehtiä jäi joka puolelle. Kattokaa tänne. Ote. Reilu liike. Tällainen liike. Helvetti. Kiitos. Tällainen liike. Seuratkaa ja tykkääkää videosta, moro!